Mitä kuvasta puuttuu? Nythän siinä on upo uusi ketju. Ei kun menoksi. Muutama kilometri olisi nyt takana. Voidaan kai katsoa, että tämä pohjoisen upiperäreissu olisi alkanut. Tässä on Jarin kanssa meillä on tässä synkronointipiste tässä Lievestuuren sellillä. Saapas nähdä, joko se Jari on siellä perillä vai olenko minä tällä kertaa myöhässä. Eikö mitään, hyvältähän tämä näyttää siltä kannalta, että en ole myöhässä. No sieltähän se motoristikollega saapuukin. Taitaa olla polttoaine vähissä, kun se ajoi tuohon tankille. Täytyypäs käydä haastelemassa. Täällähän on matkamies tankkaamassa. Ollaanko sitä kauaskin menossa? Ois näin. Ei sitä etukäteen voi tietää. Mulla olikin tuo leili melkein täysi. Joo. Mä en tiedä paljonko tuolla on, täytyy katsoa. Täysillä tankeilla matkaa. Ajellaan tässä Pieksämäeltä Sorsakoskelle päin. Jäppilä on seuraava paikka. Tämähän onkin mukava tie. Ei tässä niinkään ole noita mutkia oikealle ja vasemmalla, mutta ylös ja alas tuntuu riittävä. Leppävirta. Ajeltiin tuosta Sorsakosken kautta tänne ja siinähän oli vallan erinomainen tie. Nyt on vähän reilu tunti reissattu, niin nyt voisi käydä pienellä virvokkeella tässä Leppävirran nesteellä ja jatkaa sitten tonne Tuusniemelle päin. Juankoski. Tankkaus ja ruokatauko. Juankoski, here we go. Täällä Juankoskellahan on nämä mitoitukset kohdillaan. Tuossa on tuo torialue ja sitten tässä vastaavasti on torialueen parkkipaikat. Tännehän pääsee jopa autoileva ihminen. Siitä kohti Säyneistä. Keli on lämmennyt aamun 13 asteesta noin 20 asteeseen. Jyrkänkosken panssariesteitä. Jotenkin nämä nyt on taas viime aikoina tuntunut ajankohtaisemmilta. Ei siellä kyllä häävit tilat ole sisällä. Hyvin ne toimi sitten nuo esteet. Huhmo-Hyrynsalmi väli on sitten ajettu. Oli mukava rauhallinen väli. Ei montakaan autoa nähty koko välillä. Että sehän täällä pohjoisessa on mukava, kun voi ajella ihan omin päin. Hossan lomakeskus. Tässä on tullut käytyä joskus
kymmenkunta vuotta sitten. Mutta tännehän on rakennettukin mukavasti noita lomamökkejä. Täällä mä ajattelin vähän, että jos olisi yövytty, mutta tuli tuota ajomatkaa jo eiliselle riittävästi muutenkin. Nyt sitten tien päälle ja kohti Kuusamoa. Kuusamo. Käytiin tuossa tankkaamassa ja supermarketissa vähän tarvikkeita hakemassa. Ja nyt sitten pikkuhiljaa suunnistetaan kohti Kemijärveä taas vaihteeksi. Jaa, tännekin on saatu tätä urbaania city-rakentamista. Jopa se on aikaisin laitettu noin joulukoristeet. Ja sitten ajellaan kohti Rukaa. Poroja on nyt ollut yllättävän paljon täällä tien päällä. Kannattaa himmata, jos ei ole näkyvyyttä riittävästi. Kemijärven ABC. Täällä ollaan taas. Eikö me olla tässä käyty ennenkin? No niitäpä se onkin yllättävän paljon. Porttipahdan tekoallas. Täällä pitäisi olla kalaa aika mukavasti. On käynyt mielessä, että voisi joskus ottaa veneen mukaan ja tulla auton kanssa tänne pariksi päiväksi. Suomussalmelta osuu pari kaveria tähän samaan hotelliin. Ja toisella on Memu ja toisella Yamahan supertennari. Niin minkähän takia nyt nämä japanilaispyörien kuljettajat laittoi vehkeensä eri loosteriin kuin nämä eurooppalaisten kuljettajat? Onko tämä nyt jotakin etnistä syrjintää vai mitä? Gielas hotelli. Viimeksi oltiin tuossa Riekonlinnassa. Vaihteeksi kokeiltiin sitten tätä. No nyt kävi sikäli säkä, että ei tarvitse kävellä ihan tolkutonta matkaa näitä käytäviä myöten. Vaikka mulla kyllä tavallisesti on kyllä huono tuuri näiden hotellihuoneiden suhteen. No, taisi tulla toiseksi viimeinen. Täällä oli jopa sauna. Mahtaako tuo valotus riittää? Eihän se mihinkään riitä. Hyvät löylyt. Ja tuli kyllä tarpeeseen. Eilinen ajomatka oli yllättävän pitkä. Siellä se on hotelli Riekonlinna tuossa vastapäätä. Pari motoristia tuosta on jo lähtenyt tien päälle. Että kyllä se on itse liityttävä siihen joukkoon. Tuo motoristikollega Jari tuossa esitti semmoisen ajatuksen, että mitä jos käviskin siellä Nordkappissa ensin, kun silloin 2-3 vuotta sitten jäi homma vähän pikkusen niin kuin kesken. Tulin siihen tulokseen, että ajatushan on hyvä. Nordkappi on semmoinen sääherkkä paikka ja jos siellä nyt sattuisi olemaan alkuviikosta kirkas keli, niin silloinhan siellä kannattaisi käydä. Kyllä noita muita umpiperiä kerkiä ajella huonommankin keliaikaa. Siitä saisi polttoainetta, mutta eiköhän näillä eväin Karigasniemelle pääse.
Siinä on Ducatisti-kollega Lähtisaarisella. Kyllä nyt paikallinen ELY-keskus saisi järjestää pienen kurssin noille poroille. Eihän ne osaa käyttää suojateitä. Kultahippu. Siellähän mä olin viime vuonna. Inaarin Nest. Jospas tosta nyt sitten lähtisi tonne Karigasniemen suuntaan ja siitä edelleen Lakselviin. Siinä pitääkin olla tarkkana, ettei ole nyppylän takana porotokka vaanimassa. Hei, täällähän on mutka. Onpas kiva. Olderfjordissa poikettiin kahvilla ja tää on nyt sitten tie Olderfjordista Nordkappiin. Sen verran paljon on porukkaa liikkeellä tänne päin, että puukattiin majoitus Scandic Nordkappista, vaikka kello on vasta 2:30. Mutta on se hyvä, kun sinne asti menee, niin on se hyvä tietää, että on majapaikka. Tänään on tähän mennessä ajettu 340 kilometriä, mutta kyllä tuosta vielä tulee semmonen 100 lisää. Kyllä tästä lähes 500 kilsan päivä taitaa tulla tästäkin. Mutta sehän nyt ei ole mitenkään pahaa. Lakselviin saapuessa lämpötila oli 28 ja se oli vähän turhan paljon. Mutta nyt kun ollaan menossa tänne ulommas merelle niin sanotusti, niin täällä ei ole enää kuin 19 ja 19 onkin hyvä ajokeli. Tänne onkin tullut sitten viime näkemän uusi tunneli. Tosin edellisestä reissusta alkaa olla 60 vuotta, että pitäisi ehkä käydä vähän useammin. Viileä on tunneli. 14 astetta. Takapuoli meinaa puuttuu. Se on treenauksen puutetta. Aika karua on tuo maisema. On. Ei ole paljon puskia. Maisemista nyt voisi todeta. Siellä on varmaan vain yksi kaista käytössä. Niin, voi olla. Aha. Tuolla on varmaan 20 pyörä ryhmä. Tunnelista selvittiin. Siellä oli toinen kaista remontissa, joku nostovaunu siellä oli. Tässä ajetaankin nyt aika juhlavassa letkassa. Tässä on varmaan 20 pyörää menossa tuossa edellä. Vaikka kyllä tältä majoituksen löytää ennen auringonlaskua. Siihen on nimittäin vielä jokunen viikko aikaa. Kappas, täällä on toinenkin pitkä tunneli. Tää oli 4,4 kilometriä. No, täällä meren alla ei tule kyllä hiki.
Mahtavat on maisemat. Harmi vaan, että ei se tuossa laajakuvassa näytä miltään. Onko siinä semmonen paikka, mistä hypätään alas? Mitä se tuossa? Maksetaanko me lunnaat? Mitä se tarkoittaa? Pitää maksaa, että pääsee tuonne alueelle. Kai se voidaan maksaa, kun tänne asti on tultu. Niin. Eikä se nyt niin kallista. Ei luulis. Parking and the outside is free. Tämä on sitten se Nordkappi. Tällä kertaa kyllä säät suosi. Ja näköjään sen on huomannut jotkut muutkin. Täällähän on nimittäin aikamoinen sirkus. Noita matkailuajoneuvoja taitaa olla lähemmäs 100. Nyt tänne kyllä kannatti tulla, kun on tällainen keli. Se on harvinaista herkkua täällä. Onko täällä joku omistuskirjoitus? Jaa, kuningas Oskari II. Kävi Nordkapissa 1873. No siitä on jo aikaa. Eiköhän siellä Grense Jakobselvissä ollut kanssa tän Oskar toisen kappeli. Täällä käyminen onkin näköjään aika vanhaa perua, kun 1664 on yksi italiano käynyt täällä. No vielä tästä on sitten pohjoiseen matkaa. Julman näköinen halkeama, mutta eipä se taida videossa paljon miltään näyttää. Ja sitten se pakollinen selfie-video. No nyt on kehys kohillaan. No, mitenkäs ne Jarin selfieet täällä onnistu? No sehän on komea. Nyt kannattaa ottaa niin monta, että varmaan riittää. Se pitää sitten lähettää kaikille tutuille WhatsAppissa ja sähköpostilla ja vaikka millä. Joo, mutta kyllä tää on niin sääherkkä paikka, että jos sumua on, niin on ihan turha tulla. Nytkin siinä on tommoista utua tossa vähän. Aika moni on käynyt täällä sillä tavalla, että on nähnyt 10 metriä eteensä. Joo, niin oli. Aika yllättävää. Älkää heittäkö kiviä tällä alueella. No niin. Mutta huomaatko muuten, että tuolla muualla ei ole kivien heittelyä kielletty? Kylläpähän mä lähden oikaiseen tästä noiden kolikoiden suuntaan. Jaha, täällä olisi tämmöisiä kolikoita. Minkähän kuninkaan muistorahoja ne nämä sitten on? Tuo on ainakin Louise.
Olisiko se tommonen Afrikat-vini ollut sittenkin parempi? Pientä epävarmuutta tuo puuskainen tuuli tuo tähän kaarteenottoon, mutta täytyy ajella hissuksiin. No, tuollahan on lentokenttä. Käydäänkö me tuolla kylällä tekemässä kunniakierros? Missä? Tuolla kylällä tekemässä uukkari. Joo, mä laitan hanskat käteen. Joo, Honningsvaux. Sitä mä oon aina tuumaillut näissä vuoristopaikoissa, että jos ostaa vaikka 1000 neliön tontin, niin lasketaanko se niin kuin vaakasuojarana projektiona vai niin kuin pinnanmuodon mukaan? Täytyisi kysyä joskus maanmittauksesta, että miten se oikein menee. Aha, siellä valmistuu kapakalaa pikkuhiljaa. Ja haju on tietysti sen mukainen. Siinä on aika kookas risteilyalus. Eilen siinä näytti olevan Hurtigruttenin paattikin, mutta se on vissiin lähtenyt. Vähän tuntuu siltä, että ei nuo kaikki mopot ole paikallisten. Tuolla näyttäisikin olevan yksi umpiperä, jossa ei ole tullut käytyä. Eikä ole kukaan maininnut, että olisi siellä käynyt. Sinne kääntyy tie vähän ennen Olderfjordia. Sinne olisi täältä noin 170 kilometriä. Jospas kävisi siellä. Havosundin tie. Joo, nyt kun olisi virveli mukana, niin siitä olisi voinut seitiä saada. Tuossa näyttäisi olevan kohtalaisen syvää tuossa jo 10-15 metrin päässä. Tässä on näitä sedimenttikivilajeja. Fossiileja ei kyllä näy, jos ei kato peiliin. On kyllä mukavasti hioutunut pyöreiksi nämä kivien särmät. Ei siihen kummostarinnetta tarvita, kun ajokamppeet päällä niin rupeaa puuskuttaa, kun kävelee ylös. Jos moititte mun kampausta, niin voitte syyttää mun henkilökohtaista hiusmuotoilijaa. Nimittäin tuota. No, kyllä näissä maisemissa kelepaa tallata. Havosundin tuliaisia. Tää nyt ainakin on aitoa. Kuivakalaa. No, ehkä tuo nyt uskaltaa kotiin viiä. Stabbursdalen. Tässähän mä olin pari vuotta sitten edellisen kerran. Ihan jees paikka. Mökki oli kohtuuhintainen. Kalliimpiakin tosin kyllä löytyy. Niin kuin esimerkiksi nuo tuossa. Jos niin kuin haluaa ruveta elvistelemään.
This old house is falling down around. Pakkausaika. Vähän tuota. Vuoronvaihto. Joo. Stabbursdalen. Joo, tuossa eilen pidettiin pientä neuvonpitoa sen Havausundin keikan jälkeen ja todettiin, että kyllä tässä tämä rantatiekurvailu nyt alkaisi riittää niin kuin kerta-annokseksi. Joten voisi lähteä hivuttautumaan kotikontuja kohti. Jonkinlaista plääniäkin siinä tehtiin ja katsottiin karttavaihtoehtoja, kun ei millään viitis ajaa Inarin ja Ivalon kautta, kun sitä väliä on tullut sahattua niin ahkeraan. Todettiin sitten, että jos ajaisi tuosta Karasjoelta sitä poikkitietä sinne altaan vievälle tielle Kautokeinon lähelle ja ajaa sitten sieltä Enontekijölle ja sitä reittiä. Mä olen kyllä sen välin joskus ajanut, mutta siitäkin nyt rupeaa olemaan semmonen, arvelisin joku 40 vuotta, niin ei tule liian usein ajettua kuitenkaan. Että tämmönen olisi nyt plääni. Täytyy kuvailla tuolta matkalta, jos sattuu sopivaan kohdalle. Kato, siellä oli kettu. Mehutauko Karasjoen ja Kautokeinon välillä. Ja kuka se sieltä tulee? Täällä on mehutarjoilu. Hetta. Tästä suunnistetaan etelää. Jos ajaisi tuonne Vuontisjärvelle ja niiltä kulmilta menee yksi 3-numeroinen tie noiden tuntureiden itäpuolta. Sadetutka näytti, että sillä puolella nyt ei ainakaan sen enempää sataisi, mutta saa nyt nähdä sitten. Siellä olisi vähän vaihtelevampi reitti kuin tuo päätie. Hounasjoki. Lähdettiin Hetasta Nunnasiin päin ja Peltovuomasta käännyttiin sitten kohti Ketomellaa. Ja nyt ollaan tässä Pallastunturin kansallispuiston maisemissa. Vaikuttaa siltä, että tää olikin hyvä valinta. Ihan yksinään saa ajella. Mikä tietysti saattaa johtaa kiusauksiin. Mutta joka tapauksessa. Pikkusen ripsii vettä. Ja lämpötila on 17. Mutta se on vaan hyvä. Porot nimittäin helteillä tulee mielellään tänne tielle. Mutta viileämmällä kelillä ne on juoksee pitkin mettiä. Täällä pohjoisessa on 2 tekijää, jotka vähän rajoittaa noita nopeuksia. Molemmat alkaa kirjaimilla PO. No ne on tietenkin poro ja poliisi. Vaikka hiljaahan me tietysti ajetaan. Onpa mahtava niitty. Tuolla takana on Pallastunturi. Ja niitty jatkuu tuolla toisella puolella. Tämähän on melkein kuin Alpeilla. Äkäslompolosta saatiin tämmönen paritalon puolikas. Tää on vähän niin kuin kaksio. Pieni olkkari. Televisiosta alkaen löytyy kaikki värmeet. Ihan täys keittiö. Kuivauskaappi, mikä tulikin hyvään tarpeeseen. Suihkuja. Sauna. Vuorokauden tutkaa. Aika hyvältä näyttää.
sittenhän me ollaankin valmiit lähteen kohti pelloa. Joo. Sitten kun ei jalka nouse enää satulan yli, niin pitää vaihtaa vissiin skootteriin. Ei kun menokkaan. Haava-Saksan vaara. Täällä tää puusto on kyllä komeeta. Annikki Kariniemi. Hieno on patsas. Joppaus eli salakuljetus. No nyt se selkisi sitten mitä se jopparikin tarkoittaa siellä se yhden majapaikan nimenä. Minä en kyllä tuonne mene. Deep in your heart there was once a diamond shining bright. Every dark place you pass by turned into light. But somebody broke into your heart and blew out your lights and your sparkling little giant.